Polvattoman hauskaa heinäkuuta kaikille kanssa ihmisille sinne YouTubeen. Jonets 63, kesä 2018 tuotantoa. Toivottelepi täältä Jonetsi. Joo, olemme kääntyneet heinäkuuhun ja täällä on melkoinen tuuli. Tuolla tuota näytti montakohan metriä, 6-7 metriä ainakin näyttää nuo mittarit, että olisi tuulta. Mutta aurinkoinen keli, 17 astetta lämmintä, 18 melkein. Ja ihan jees, ei tässä mitään. Mutta tuota, heinäkuu. Se alkaa monellakin lomat. Mullahan nyt tuota kääntyi niin, että en ole enää sitten kuntouttavassa työtoiminnassa, eli antakee mulle töitä. Tämä on tämmöinen avoin työnhakuilmoitus. Ihan työ kun työ kelepaa. Kun siitä palkan saapi. Tarjotkaa tuohon alle ihmeessä, että minkälaisiin töihin sitä vanha ATK-raakki vielä soveltuisi. Joo, siinäpä sitä onkin miettimistä monelle. En tiedä. Tämä heinäkuussa tulee tuota nytten aloitan ne vapaaehtoistyöt huomenna. Eli vapaaehtoisena siellä samassa paikassa, missä on ollutkin. Eli Utran puukoululla ruokajakelussa. Se jatkuu vapaaehtoistyönä, mikä on minusta itse asiassa tosi mukavaa. En muuta haluaisikaan. Ja heinäkuussa on mulla nyt tarkoitus lähteä tuonne maaseudulle, kun Jeesus aikaa. Sieltä tulee sitten videoita Uskalin seudulta. Siellä olisi tarkoitus tehdä muun muassa, mitä on kovasti kyselty, rosvopaisti. Mutta nytten vähän eri twistillä. Tulette sen sitten näkemään, että minkälaisena sen Jonetsi rosvopaistin tekee. Hyvä siitä kyllä tulee. Se on varma. Joo. Mitäs tässä heinäkuussa nyt muuta? Niin, synttärithän mulla on sitten kuun lopussa. Iso 5-5 tulee täyteen. Joo. Ja lääkärin tarkastusta on tässä kuussa ja tietysti ajokorttiinkin varten tarvii olla se lääkärin tarkastus ja kaiken näköistä. Tulisikohan tästä mukava heinäkuu? Toivotaan, että tulee mukava heinäkuu. Tehdään sitä mukava heinäkuu. Niin, eikä mitään ikävää. Minä toivottan teille kaikille nyt oikein hyvää heinäkuuta. Näin heti heinäkuun ensimmäisenä päivänä ja eiköhän tästä jouva kohta puoli itseänsä parempaa seurantaas. Näihin kuviin ja tunnelmiin päättyy tämä lähetys täältä tähän. Jonets 63, kesä 2018 tuotantoa.